Mä oon Luotomäenpään Tiina Balentorilta, moi. Tän vlogin aiheena on tänään itsensä johtaminen, itseohjautuvuus ja vastuunotto. Ja se, miten valmentavalla johtamisella näitä asioita pystytään ihmisessä, tiimissä ja organisaatiossa synnyttämään. Valmentava johtajuus on tällä hetkellä pinnalla tosi monessa organisaatiossa. Halutaan siirtyä sieltä esimiesvetosesta johtajuudesta siihen, että kaikki johtaa itseään ja kaikki ottaa vastuuta. Valmentavassa johtamisessa on paljon hyvää, mutta jotta se valmentava johtajuus oikeasti tapahtuisi siellä organisaatiossa, jotta se vastuu oikeastikin siirtyisi sieltä esimieheltä, johtajalta kaikille, niin silloin tarvitsee varmistua siitä, että se henkilöstö on valmis ottamaan sitä vastuuta vastaan. Jos hypätään kerralla valmentavaan johtajuuteen, niin siellä voi tulla aika isojakin vastareaktioita, jos ihmiset ei ole valmiita kantamaan vastuuta ja johtaa itteensä. Tiimejä ja organisaatioita on tosiaan erilaisia ja me kuvataan tuommoisella itsensä johtamisen ja vastuunoton portailla sitä, että millä kulttuurin tasolla siellä omassa tiimissä tai omassa organisaatiossa ollaan. Lähdetään katsoa vähän tarkemmin noita portaita. Ensimmäisellä portailla puhutaan epätoivoisesta kulttuurista, joka on nimensäkin mukaan jo aika ankea meininki, eli siellä tekeminen ahdistaa ihmisiä, he ei ole valmiita ottamaan vastuuta mistään ja kaikki tekeminen on sitten siellä esimiehen vastuulla. Tuossa toisella portaalla, kun ollaan edelleenkin siellä passiivisessa kulttuurissa, mikä tarkoittaa sitä, että ne omat vahvuudet ei ole edelleenkään siellä käytössä, edelleenkään se motivaatio ei ole kauhean korkealla, eikä sitä vastuunottoa tapahdu. Suoriudutaan asioista kyllä, mutta suoriudutaan niistä vaan niin, että se esimies koko ajan vahtii sitä tekemistä. Kolmannella tasolla ollaan tuossa yksilövastuullisessa kulttuurissa. Eli nämä ihmiset osaa jo kantaa vastuuta sitä omasta tekemisestä ja omista tavoitteistaan, mutta he ei pysty yhtään antamaan syöttöjä toisille tai ottaa laisinkaan syöttöjä vastaan myöskään itselleen. Eli täällä ollaan hyvin tärkeinä siitä, että ollaan aina oikeassa ja se oma ego on kauhean tärkeä. Ja täällä ei vielä ole vuorovaikutusta kuitenkaan näiden ihmisten kesken. Neljännellä tasolla aletaan olla jo ihan hyvässä meiningissä, eli tämmöisessä yhteistyödynaamisessa kulttuurissa. Ja tässä kulttuurissa osataan sitten jo vähän antaa niitä syöttöjä muille ja myöskin ottaa syöttöjä vastaan. Ja osataan rohkeammin porukkana tehdä uudenlaisia asioita ja myöskin parempaa tulosta porukkana. Ja tällä tasolla sitten tehdään jo paljon sitä vuorovaikutusta ja vuorovaikutetaan yhdessä. No sitten tässä viidennellä tasolla puhutaan ketterästä kulttuurista. Learning agility on täällä sitten jo aika huipussaan. Eli täällä on porukka ketteriä itsensä johtajia, jotka haluaa koko ajan kehittää omaa toimintaansa, mutta myöskin sitä tiimin toimintaa. Tällä tasolla ollaan jo luovuttu sieltä egoista ja kuka teki mitä, vaan halutaan tiiminä tehdä oikeastikin parasta yhteistyötä, parasta tulosta esimerkiksi ne asiakkaan suuntaan. Moni teistä johtajista varmaan nyt tunnistaa sieltä, että tässä kohtaa me noilla portailla meidän organisaatiossa ollaan. Me lähdetään seuraavaksi sitten katsomaan sitä, että minkälaista johtajuutta tarvitaan, jotta siellä portailla pystytään nousemaan vähän ylöspäin. Jotta sieltä epätoivoisesta kulttuurista päästään nousemaan ylöspäin, niin tässä on johtajalla tosi iso rooli. Eli siellä tarvitaan semmoista johtajuutta, että korostetaan niitä henkilökohtaisia tavoitteita ja odotuksia ja myöskin sitä, että mitä se arjen tekemisessä oikeasti tarkoittaa. Myöskin sitä, että annetaan tosi aktiivisesti palautetta näille ihmisille, mitkä täällä epätoivoisessa kulttuurissa pyristelee ja myöskin sitä, että heille vahvistetaan heidän omia vahvuuksiaan. He löytää sieltä niitä asioita, missä he on hyviä ja he pystyvät tuomaan niitä siihen omaan työhönsä paremmin mukaan. Kun passiivisesta kulttuurista halutaan lähteä ylöspäin portailla, niin johtajalla edelleenkin on aika iso rooli tässä. Strategia täytyy pitää edelleenkin selkeänä, mutta yksi iso asia on se, että näille ihmisille saadaan sitä niiden oman työn merkityksellisyyttä nostettua. Tässä kohtaa useasti se merkityksellisyys on edelleenkin aika hukassa. Eli silloin täytyy selkeyttää sitä, että mikä merkitys heidän työllä on tiimille, mikä merkitys heidän työllä on asiakkaalle ja kokonaisuuden kannalta ylipäätänsä. Ja sen lisäksi on hyvä auttaa noita ihmisiä luomaan systematiikkaa siihen oman työnsä johtamiseen. Eli siihen, että kuinka he seuraa tavoitteita, kuinka he pystyvät katsomaan, tekeekö he ajankäytöllisesti, strategisesti oikeita asioita.
Sitten kun halutaan lähteä tuosta yksilövastuullisesta kulttuurista enemmänkin semmoiseen yhteistyödynaamiseen kulttuuriin, eli mennä sinne seuraavalle portaalle päin, niin edelleenkin on tärkeää, että johtaja pitää siellä sen strategian koko ajan esillä selkeänä, että tehdään oikeita asioita. Mutta sen lisäksi pitää luoda sille tiimille semmoinen innostava yhteinen tavoite. Ja tässä tietenkin kannattaa ottaa se tiimi mukaan siihen tavoitteen luomiseen, minkälaisia me ollaan silloin, kun me ollaan huipputiimi. Se osaaminen kuitenkin on parasta vasta silloin, kun ne huippuyksilöt toimii hyvässä yhteistyössä. Johtajan on myös tässä kohtaa tärkeää luoda sellaisia malleja, mitkä edistää yhteistyötä näiden ihmisten kesken ja myöskin sitä vuorovaikutusta. Esimerkiksi asiakkaalle niin rakennetaankin tiimejä eikä tehdä yksilönä sitä työskentelyä siellä. Sen lisäksi tietysti palkitsemisen täytyy tukea tätä mallia. Jos siellä on yksilötavoitteet ja yksilön saavutuksista pelkästään palkitaan, niin se ei toki tue sitä, että lähdettäisiin tekemään tiiminä, porukkana oikeastikin parasta tulosta. Sitten kun lähdetään tuosta yhteistyödynaamisesta kulttuurista ylöspäin, niin johtajalla toki edelleenkin on rooli olemassa. Tässä johtajan täytyy varmistaa, että raamit on kasassa, ettei lähdetä ryntäilemään joka suuntaan. Tärkeänä on myös kehittää sitä kehittämistä, eli auttaa ihmisiä koko ajan niin kuin menemään eteenpäin ja kyseenalaistamaan nykyisiä toimintamalleja, kehittämään sitä toimintaa ja nimenomaan niin, että se kehittäminen on siellä asiantuntijoilla, koska he tietää kuitenkin nämä asiat parhaiten. Johtajan on tässä kohtaa hyvä myöskin sparrata paljon, eli sparrata sitä, että kuinka sä reflektoit ja kehität sitä omaa tekemistä, kuinka te tiiminä myöskin reflektoitte ja kehitätte teidän tekemistä. Ja sen lisäksi toki siellä täytyy johtajan olla auttajana, eli silloin kun sitä apua tarvitaan, niin johtajan tarvitsee myös sitä apua edelleenkin antaa. Ei saa heitteille jättää ihmisiä. Sitten kun ollaan päästy tuonne viimeiselle portaalle, niin toki on haasteena se, että kuinka siellä viimeisellä portaalla pysytään. Ja edelleenkin täällä taas johtajalla strategiaa ei voi koskaan liiaksi korostaa, eli siellä on tosi tärkeää edelleenkin se, että strategia ja ne raamit pidetään koko ajan kasassa. Annetaan palautetta siitä, että onko siellä tiimillä oikeastikin se suunta oikea, kun he on innoissaan ja he kehittää paljon, että ollaanko nyt menossa oikeaan suuntaan. Eli tämä palautteenanto on tässä kohtaa tosi tärkeää. Tässä kohtaa johtajalla on tärkeä työ siinä, että hän kokoaa koko ajan sitä tietoa ihmisille. Eli niitä asioita, mitkä on tärkeitä ja auttaa heitä loistamaan. Ja tietenkin se, että uskaltaa rohkeasti koko ajan antaa sitä vastuuta ulospäin. Eli kun sitä vastuullisuutta halutaan siirtää johtajalta koko porukalle päin, niin on erinomaisen tärkeää ymmärtää, että missä siellä portaissa tällä hetkellä ollaan. Minkälaista johtajuutta meiltä kaivataan. Hyviä johtamiskokemuksia kaikille!